Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tämän videon aiheena, kuten kuvastakin näkyy, Buy Bitcoin, eli neljä hyvää syytä sijoittaa Bitcoinin juuri nyt. Jos muuten mietit, että mikä tämä kuva on ja onko se feikki, niin kyseessä ei ole feikkikuva. kuva. Tämä on legendaarinen otos muutaman vuoden takaa, jolloin Fed toimii toimi vuossa näkyvää vanhemman puolen naishenkilö, eli Janet Yellen. Jelen. Ja hän oli tuossa kongressin kuultavana, ja sitten siellä taustalla tällainen Bitcoin-entusiasti piti tuota Buy Bitcoin-kylttiä. sen heppu nousi siitä varsin kuuluisaksi, ja on saanut tämän Buy Bitcoin Guy lisänimen. Nyt kun tässä videolla puhutaan paljon sijoittamisesta ja siihen liittyvästä, niin heitetään erityisesti tämä tuttu disclaimer, että muistetaan, että tämä ei ole sijoitusvinkki, minä en ole sijoitusneuvojasi, Käytä tätä informaatiota kuten itse parhaaksi näet. Ja siirrytäänpä sitten videon aiheeseen. Ensimmäinen hyvä syy sijoittaa bitcoin on se, että bitcoinilla on harvinainen, mutta äärimmäisen tärkeä attribuutti, joka kuuluu rahalle, eli store of value, kyky säilyttää arvonsa pitkässä juoksussa. Tähän asti planeetallammehan planeetallamme on ollut vain yksi ainoa rahaksi kelpaava elementti, jolla myös tämä attribuutti on. Se on tietysti kulta. Nyt viimeisen kymmenen vuoden aikana on käyty kovaa keskustelua siitä, että pitäisikö Bitcoin nimetä myös kullaksi. Joka tapauksessa, jos et ole vielä tutustunut kirjan bitcoin standardi, jos et tiedä mikä on stock-to-flow ratio, niin Kyse on tällaista varantovirtaussuhteesta, joka on ainoastaan kullalla ja bitcoinilla. Tällä hyvin poikkeuksellinen kaikkiin muihin mahdollisiin hyödykkeisiin verrattuna. Eli se tarkoittaa sitä, että yksinkertaisesti ne ovat niukkoja. Eli varantoa käytössä oleva maan päällä oleva varantoa ei saada yksinkertaisesti kasvatettua noin vain ja kasvaa vain hyvin vähän vuodessa, ja tietysti Bitcoinin kohdalla tähän palataan vielä hetken päästä, se kasvaa koko ajan vähemmän. Ja tähän liittyen on mielestäni nyt mielenkiintoista, että kun katsotaan tätä koronaviruksen tilannetta, niin Bitcoin ja ovat molemmat vuoden 2020 osalta plussalla. Bitcoin käväisi aika syvässä kuopassa, mutta riippuen vähän pörssistä se on noussut jo 80-90 prosenttia aivan sieltä pohjilta. Kulta on mennyt huomattavasti tasaisemmin, vaikka kultakin romahti noin 1700 tuhanteen alle 1500 dollarin, eli kyllä kullankin kurssissa nähtiin suurin piirtein samaan aikaan aikamoinen lasku. Ähm, on se, että kultahan on siis tosiaan ollut jo 5000 vuotta ihmiskunnan tällainen todella niin kuin, ultimaattinen turvasatama. Bitcoin on edelleen max risk kohde. Se on aivan selvää. Jotkut tietysti näkevät se myös digitaalisena kultana, mutta suurimmalle osalle sijoittajista on kyseessä ison riskin kohde. Jos tällainen asetti sitten käyttäytyy samalla tavalla kuin kulta ja on tällaisessa koronapaineessakin plussalla, niin kyllähän se jotain kertoo. Samaan aikaan, jos katsotaan esimerkiksi Helsingin indeksi oli tuossa vuodenvaihteessa vaihteessa tasolla noin 4300, tällä hetkellä se on 3500, SP 500 on hieman alle 2800, oli tuossa vuoden vaihteessa noin 3300. Eli pörssiindeksit ovat selkeästi miinuksella. Jotkut monet pörssiyhtiöt tietysti vielä tuonkin enemmän, 10% prosenttia, 10%, jopa 50 prosenttia vielä edelleenkin negalla. Eli bitcoin käyttäytyy nyt jo poikkeuksellisesti ja on siis osoittanut pelkästään tässäkin kriisissä, että kun olet vaan holdannut bitcoinia, niin edelleen omaisuutesi arvo on säilynyt. Ö, sitähän ei kukaan väitä, etteikö bitcoin olisi vielä etteikö siellä olisi paljon volatiliteettia, kuten on tietysti nyt nähty tässä viimeisenkin parin kuukauden aikana. Se täytyy kuitenkin erottaa tästä Store of Value, ja mikä on, mikä on niin kuin pitkän aikavälin sijoituskohde, ja mikä on sitten yhden viikon tai yhden kuukauden aikana tapahtuva volatiliteettia. Toinen tärkeä pointti on se, että nyt ei varmasti kukaan ole välttänyt näitä otsikoita, että keskuspankit painavat valtavia määriä rahaa, ja nythän ollaan lähestymässä koko ajan sitä pistettä, mistä on varoiteltu viimeiset kymmenen vuotta, etenkin tämän niin kuin, itävaltalaisen koulukunnan edustajat, että nyt on tällä hetkellä käynnissä valtava deflaatorinen paine, kun maailmasta häviää ähm, dollariarvoa, kun kaikki romahtavat kiinteistöt menettävät arvoon, osakekurssit menettävät arvoon, Tästä nähtiin seurauksena öljyn kurssi meni tällä viikolla jopa miinuksille. Ja vastaavaa painetta on joka puolella. Ja tähän tietysti nyt sitten keskuspankit reagoivat ja pumppaavat rahaa joka puolella. Ja se ei vielä yksin saa äm, mitään hyperinflaatiota aikaan, vaan se tapahtuu sitten myöhemmin, kun tätä on jatkettu riittävän kauan. Ja sitten kaikki tämä generoitu valuutta jossain vaiheessa tulee hyökyaulun tavoin sitten markkinoille ja alkaa sitten nostaa kursseja ja ihmiset tavallaan heräävät sitten siihen, että hei, tämä Fiat-järjestelmähän on aivan täyttä kusetusta ja tällä tavoin ovat ihmiskunnan historiassa tässä viimeisen parin tuhannen vuoden aikana romahtaneet kaikki. Se, mitä Fed tekee nyt, niin on suoraan muinaisten atenalaisten ja muinaisten roomalaisten pelikirjasta Eli jos luulette, että nyt tehdään jotakin täysin poikkeuksellista, niin ei tehdä. Vaan tavallaan nämä Fiat-valuutat, niillä on sellaisia tiettyjä syklejä vähän samalla tavalla kuin Bitcoinissakin. Ja nyt ollaan selkeästi sen syklin viimeisissä, viimeisillä askeleilla ja ollaan tuhoamassa sitä valuutan ostovoimaa sitten lopullisesti. Tästä on vain yksi. Mahdollinen exit, tämä on, nämä, näitä, näitä toimenpiteitä Fed ei saanut edes, noita y yritti tuossa pari vuotta sitten saada sitä balance sheetiään pienemmäksi ja se ei silloin onnistunut, oli jo lähellä romahdutta osakemarkkinan. Ja voitte olla varmoja, että näitä velkoja, mitä esimerkiksi Yhdysvallallakin oli, niitä tietysti samalla tavalla kuin Suomella tai Italialla, niitä ei koskaan tulla maksamaan takaisin. Aina, ulostia ulostie on jonkinlainen resetointi ja... Pointti on nyt siis se, että jos olet huolissasi siitä, ja ihan syystäkin huolissasi, että mikä on esimerkiksi nyt, jos sulla on pankkitillä rahaa, niin mikä on niiden arvo vaikkapa viiden vuoden tai kymmenen vuoden päästä? Tai mikä on niiden ostovoima on tietysti se oikea kysymys. En itse suosittele koskaan mitään tiettyä summaa. Sen vaan sanon, että toisille 50 prosenttia on paljon, toisille 20, toisille jopa 5 prosentin sivuportfolioista on paljon, Kryptovaluttoin Pointti on se, että jos olet pitänyt silmiäsi auki, olet varmasti huomannut sen, että esimerkiksi kultaa ja hopeaa on ollut todella vaikea saada nyt tässä jo oikeastaan parin kuukauden ajan. Ja jos sanotaan vaikka hopean spottihinta on noin 15 taalaa, niin saat hyvin joutua maksamaan 22, 23, 25 taalaa per kolikko, jos sellaisia jostain löydät. Tämän vuoksi kulta ja hopea on puhuttu jo vuosikausin ajan, että jos haluat varautua kriisin ja ostaa, niitä, niin osta nyt, älä odota siihen, kun ollaan tilanteessa, kuten tämäkin otsikko, että IMF, eli maailman valuuttarahasto sanoo, että jo tällä hetkellä puolet maailman valtioista on käsiojossa bailoutin suuntaan. Siinä vaiheessa, kun sitten, jos päädytään tällaisen valuuttakriisin tasolle, niin Kuka tietää, miten monta nollaa Bitcoinin kurssissakin on nykyisen verrattuna sitten lisää. Eli jos haluat varautua, nyt on hyvä hetki varautua. Bitcoin on, Bitcoinilla on toistaiseksi näyttää siltä, että sillä on tosiaan ne samat attribuutit, mitä on kullallakin. Ja se säilyttää ne ainakin näitä nykyisiä fiat-valuuttoja paremmin arvonsa pitkässä juoksussa. Toinen hyvä syy sijoittaa Bitcoinin on Bitcoin halving. Sanotaan heti tähän, että jos et ole koskaan kuullut tästä tai jos et vielä tiedä mikä on Bitcoin halving, niin täältä Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalta löytyy vartin mittainen video, jossa aihe on käyty läpi. Eli suosittelen, voit vaikka tässä vaiheessa stopata tämän videon, katsoa sen halving-videon ja sitten palata tähän takaisin. Mutta sanotaan lyhyesti, Eli halving on noin neljän vuoden välein tapahtuva tärkeä eventti, joka on koodattu Bitcoinin ohjelmakoodiin, eli Bitcoinin lohkopalkkiot puoliintuvat aina tietyn väliajoin. Eli uudet Bitcoinithan syntyvät maailman louhinnan yhteydessä. Uusia lohkoja tulee 10 minuutin välein, ja siinä sitten aina jaetaan louhijoille lohkopalkkioita, ja nämä lohkopalkkiot sitten ovat bitcoineina. Myös kryptovaluutteen loihinnasta löytyy video, erittäin hyvä video, yksi omista suosikeista, niin näitä aiheita ei nyt tässä sen kummemmin, kummemmin käsitellä, koska niistä tosiaan löytyy erilliset videot. Ja, ja se, mitä Bitcoin halving on saanut aikaan, kuten näet tämän kuvan grafiikasta, niin tämä... Vaalan sininen alue on tällaisen stock to flow malli, mikä mainittiin aiemmin, on sen ennuste. Ja sitten nämä punaiset pisteet ovat sitten Bitcoinin kurssipisteitä. Ja kuten hyvin näkyy tuosta 2012 Haavingin jälkeen tapahtui raju nousu Ja sitten 2016 Haavingin jälkeen tietysti kaikki tiedämme jo mitä tapahtui sitten 2016 ja 2017. Ja nyt ollaan tässä on toinen kuva, mikä näyttää vielä paremmin. Kun tätä videota tehdään, ollaan noin 20 päivää seuraavasta Haavingista ja tässä näet hyvin, jos tämä ei ole bullish, niin en sitten tiedä mikä kuva, niin juuri nyt ei voisi yksinkertaisesti olla, kun huomioit, mitä äsken tuossa viimeiset 10 minuuttia jo tarinoin, niin se yhdistettynä siihen, että nyt ollaan noin kolme viikkoa, Bitcoin Havingista, joka on siis historiallisesti aina aloittanut tällaisen valtavan noususyklin, koska kyse on yksinkertaisesti kysynnän tarjonlaista. Eli Bitcoinin markkinoille puolittuu, niin lopputulos on ollut sitten hyvin nähtävissä. Eli mietin itse, jos olisit sijoittanut tuossa edellisen halvingin aikoihin, Bitcoin oli silloin jotakin muutamia satoja dollareita, ja se oli sitten kun tuo sykli loppui 2017 lopussa, niin 20 000 taalaa. Tämä malli ennustaa, että tämän seuraavan syklin lopussa mentäisiin jonnekin 100 000 dollarin tienoille, ja aiemmissa haavingeissahan tosiaan tuo kurssi on aina jopa ylittänyt selkeästi tuon mallin ennusteen. Mutta on, on se sitten mikä hyvänsä 50 000, 100 000, 200 000, niin joka tapauksessa puhutaan siis sanotaan suurin piirtein 20 x nykykurssista. Eli nyt on, kun yhdistetään sitten tähän vielä se, että aiempien halvingien aikaan keskuspankit eivät olleet tuhoamassa fiat-valuuttoja, ja tietysti kun bitcoinin arvoa mitataan fiat-valuutoissa, niin jos sitä, sen, sen mit, mittatikkoa sille iskee inflaatio, niin se on tullut, vähän sama kuin kullan kurssikin on aina, että jos se, että kullan kurssi nousee, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että dollari heikentyy. Kulta-unssihan on, on aina yksi kultakolikko, on se yksi kultakolikko, ei se sitä mihinkään kasva tai pienene. Ja yksi bitcoin lompakossa, ei se siitä mihinkään muutu. Ei se mitään niin kuin osi osinkoan kerää se bitcoin, on aina se bitcoin. Ainut mikä muuttuu on sitten se käytetty mittatikku, eli dollarin, euron, minkä tahansa valuutan, missä nyt haluatkaan mitata, niin se, se tietysti muuttuu. Ja nyt on todellakin tässä Stock to Flow-mallissa, ei, ei, silloin kun tämä julkaisti vuosi sitten, niin ei tiedetty mistään koronasta mitään, ja ei tiedetty sitä, että, että Fed pumppaa tuhansia miljardeja parin viikon tai viikon välein. Eli, eli kyllähän tämä niin kuin ajoituksena, tässä on niin kuin sellainen täydellinen myrsky, voisi sanoa. Kolmas hyvä syy sijoittaa Bitcoinin on se, että kyseessä on yksi Harvoista tällaisista sijoituskohteista, jotka voit saada ulos nykyisestä pankkijärjestelmästä. Perinteisesti fyysistä kultaa on ostettu nimenomaan tästä syystä ja tietysti samalla tavalla fyysistä hopeaa. Eli jos olet, ja taas kerran ihan syystäkin, huolissasi nykyisen järjestelmän kestokyvystä, pysyvätkö pankit pystyssä, mitä oikein tapahtuu. Ja ennen kaikkea vaikka nyt pankit pysyisivätkin pystyssä, niin menevätkö ovet kiinni tai, tai mitä tahansa muuta. Niin ihan, ihan et ole ainoa, joka ostaa siitä syystä fyysistä kultaa tai fyystä hopeaa. Ja Bitcoin tarjoaa myös aivan samanlaisen mahdollisuuden. Muuten tästä kulta versus Bitcoin löytyy myös oma videonsa. Eli jos mietit, pohdit esimerkiksi mitä on kullan ja Bitcoin etuja, niin kannattaa tsekata se. Tässä näkyy tällainen Ledger Nano X, joka on tällainen USB-tikku. Sinne mahtuu rajattomasti bitcoina ja sinne mahtuu myös satoja muitakin kryptovaluuttoja. Tästä löytyy sekä sitten sen halvasta pikkuvelestä Nano X, että näistä löytyy molemmista asennusoppaat Bitcoin-keskuksesta. Menet bitcoinkeskus.comiin ja otat sitten sieltä ylävalikosta, niin löydät ne. Tämän lisäksi tietysti bitcoinia voi säilyttää myös online-lompakoissa, löytyy desktop-lompakkoja ja mobiililompakkoja. Eli niin kauan kun ei tarvitse muuta kuin nettiyhteys, ja niin nykyään on tällaisten mesh-verkkojen avulla. Tehdään myös järjestelmiä, että ei tarvita kohta enää edes internettiä bitcoinin lähettämiseen. Joka tapauksessa pointti on siis se, että saat, tämä on sijoitusmuoto, jonka saat ulos pankkijärjestelmästä, Voit hallita sitä täysin itse! Ja se voi olla tulevina vuosina vielä todella arvokas asia. Itse olen aina ollut myös fyysisen kullan, fyysisen hopean tällaisten sijoituskohteiden ystävä. Juuri siitä syystä. Neljäs syy hankkia bitcoinia on mielestäni se, että tällä hetkellä kehitys on hyvin selvää sen suhteen, että nyt on ollut käynnissä pitkään tämmöinen War on Cash eli sota käteistä vastaan. Tässä kuvassa näkyy kuvituskuva artikkelistamme DCEP, Kiinan keskuspankin digivaluutta. Löydät tämän saman myös YouTuben puolelta, jos haluat sekata mistä on kyse. Yleisesti sanottuna kyse on siitä, että Kiina on nyt ehtimässä ensin näistä keskuspankeista, länsimaista suurista keskuspankeista, tuomaan markkinoille oman digitaalisen valuuttansa. Eli digitaalinen renminbiin juonin korvaaja, ja aikanaan tämä tarkoittaa sitä, että käteinen raha po tulee poistumaan kokonaan kierrosta niin kiinnossa kuin monissa muissakin maissa, todennäköisesti myös länsimaissa, ja Ruotsihan meidän naapureistamme on pisimmällä, ja Ruotsin keskuspankki on myös aloittanut testit digitaalista valuutasta. Tämä kisa oikeastaan alkoi kuumentua tuossa viime vuonna, kiitos Facebook Libran kun Libra tuli tuossa kesällä 2019 markkinoin, siitä sitten tietysti Kiina, Kiina, koki sen uhaksi omille aikeilleen, ja se ehkä vähän, vähän kuumensi kisaa, EKP on omat suunnitelmansa ja näin päin pois. Miten tämä nyt liittyy syihin ostaa bitcoinia? Mielestäni kaksi syytä. En, ensinnäkin on se, että tosiaan digitaaliset valuutat ovat tulevaisuus, ne ovat nyt jo pelimaailmassa, kun pelat jotakin vaikka, mobiilipelejä, niin lähes jokaisessa on jonkinnäköisiä toukeneita, joita sinun pitää ostaa. Vielä ne eivät ole kryptovaluuttoja, muutaman vuoden päästä ne tulevat olemaan myös sitä. Ja, ja kohta, jos tästä koronakriisistä saadaan jonkinnäköinen perustulo aikaan, niin perustuloa voidaan jaella digimuodossa. Ja kyse on vähän samasta asiasta kuin oli tuossa parikymmentä vuotta sitten netti tuli, sen jälkeen tuli mobiili, nyt tulee lohkoketjuteknologia. Eli kyse on yksinkertaisesti asiasta, joka on syytä hanskata. Se tulee jossain vaiheessa koskettamaan käytännössä jokaista kansalaista. Joten miksipä et nyt sitten opiskelisi aihetta ja olisi tässäkin vähän edellä mieluummin kuin sitten jälkijunassa. Toinen tärkeä asia on sitten se, että nyt kun. Opiskelet Bitcoin ja sijoitat bitcoinin, seuraat sitä, ymmärrät sitä paremmin, luet kirjallisuutta, seuraat bitcoin.comin uutisia, niin ymmärrät, että mikä ero bitcoinilla on tähän DCEP ja sitten kaikkiin muihin valuuttoihin. I I IMF alkaa jakelemaan kohta SDR digimuodossa eli eri keskuspankeille, Ja kyse on siis iphone eri asiasta. Tästä selitetään lisää muun muassa tuossa YouTube-videolla sekä tuossa artikkelissa, mikä löytyy bitcoinkeskus.comista. Eli nämä keskuspankkien luomat digivaluutat, ne ovat vain tämän nykyisen fiat-järjestelmän digitaalinen muoto, ja nykyisinhan on jo fiat-valuutostakin esimerkiksi euroista suurin osa jo digitaalisessa muodossa. Eli pointti on se, että nyt sijoittamalla bitcoiniin Y ymmärrät ja se, koska väkisinkin kun sijoitat bitcoin, on täytyy opiskella hieman siihen liittyviä asioita ja toivottavasti myös sitten ähm, tulee kunnon puraisu ja hyppäät sinne kaninkoloon, mihin on moni muukin hypännyt ja alat oikeasti ottaa selvää asioista niin takaan, että siitä on sinulle kyllä taloudellista hyötyä tulevan vuosikymmenen aikana tavalla tai toisella. Eli nämä kryptovaluutat, teknologia, kaikki tähän digi, digitaalisen virtuaalivaluuttoihin liittyvä on sellainen is, iso asia, joka on mielestäni syytä jokaisen hanskata. Siitä aiheesta ei vielä hirveästi edes ole suomeksi informaatiota, mutta Bitcoin-keskus tekee nyt tälläkin videolla työtä sitten asian puolesta. Eli sijoitus niin näkisin, että se on myös mielestäni sijoitus, yksi tärkeimpiä sijoituksia, mitä voi tehdä, eli sijoitus siihen, että sijoitus omaan ymmärrykseesi ja ö, oma, omaan tietotaitoosi. Nyt olemme menossa yhä enemmän koti täysin digitaalista elämää, ja nyt saa nähdä, että miten paljon esimerkiksi tämän koronakriisin myötä alkaa tulla pelkästään palavereitakin muuttua digitaaliseksi ja niin muut, muutakin elämää. Ja Tosiaan kyse on vähän, näkisin, että kyse on myös tällaisesta isommasta asiasta. No niin, tässä oli paljon mielenkiintoista, toivottavasti mielenkiintoista asiaa. Jos sinulla on hyviä syitä, miksi sijoittaa bitcoinin, niin kommentoi tähän videon alle.